Halo. Hyvää iltapäivää kaikille. Aloitellaan tässä iltapäivän sessioita. Meillä on tässä seuraavaksi. Ensinnäkin mä oon siis Robin Lansdorff, museovirastosta intendentti ja arkkitehti. Ja meillä on siis seuraavana vuorossa nyt tämmöinen sessio kuin kirkollisen rakennusperinnön merkitys, säilyminen ja hoito. Ja meillä on kaksi puhujaa tässä ja toisen puhujan takana on vähän laajempi nimikavalkaadi. Ja mä annan Panu Savolaisen itse kertoa sitä taustaa, mutta pidemmittä puhetta, niin Panu Savolainen, Aalto-yliopiston melko unituore arkkitehtuurin historian apulaisprofessori. Ole hyvä. Jees, kiitos paljon. Mä olen tosiaan Aallossa nyt ja taustaltani olen siis myös arkkitehti, mutta niin ikään historian tutkija, jonkinnäköinen valearkkeologi tai semiarkkeologi myöskin. Gradu uupuu. Tosiaan tänään puhun tällaista hankkeesta ja osittain jo alkaneista kenttätöistä, mitä on tehty aiempina vuosina liittyen tämmöiseen aiemmin miltei, tai aika sanotaan, että systemaattisesti tutkimattomaan osaan Suomen keskiajan kirkollista kulttuuriperintöä, eli kirkkojen keskiaikaiset vesikattorakenteet. Ja tässä tosiaan Robin mainitsikin jo tästä, että on aika paljon ihmisiä tässä taustalla, ja se johtuu tosiaan siitä, että tämä on kenttätyötä ja havaintoja tekevät aika monet ihmiset yhdessä. Eli tässä on nyt sellainen joukko, joka meitä on ollut koluamassa muun muassa näitä Pernaja ja Keminmaan kirkkoja tässä vuosina 2018 ja 2019. Tässä on Suomen kulttuuriraston logo sen takia, että itse asiassa Suomen kulttuuriraston rahoittaa meidän hanketta, jossa nyt sitten pääsemme syventymään systemaattisesti ja laajemmin tähän näihin puurakenteisiin tänä vuonna ja toivottavasti seuraavanakin. Eli mitä me ollaan tekemässä. Mä kerron lopuksi vähän siitä, että mitä on tehty Pernajassa ja Keminmaalla aikaisemmin. Mutta tämä, mikä meillä on nyt aikomuksena, on se, että ensimmäinen tämmöinen systemaattinen dokumentointi- ja tutkimushanke keskiaikaisen Turun hiippakunnan reilusta 10 täysin ja sitten vajaasta 20 osittain säilyneestä alkuperäisestä kattorakenteesta, jotka tosiaan ajoittuu tuonne vuosiin 1410-1550. Ja tietysti aina on syytä korostaa, että tämä rahoitushan tuli ennen kuin tuo kuvassa näkyvä katastrofi tapahtui. Mutta tämä katastrofi nosti pintaan maailmanlaajuisesti sen, että kuinka haavoittuvaisia tämän tyyppiset kattorakenteet on. Niiden dokumentoinnillinen tallentaminen on erittäin vaikeaa, saati suojelu tämän tyyppisiltä katastrofeilta. Arkistoa, aineistoa voidaan aina laittaa sprinkleroituun kellariin, mutta näitä on hyvin vaikea suojella. Eli tietysti se, että... Anteeksi. Eli se, että Turun hiippakunnan keskeinen kivikirjoitus on tavallaan ainoa laajempi keskeltä säilynyt rakennusperinnön osa Suomessa, ja tietysti tämän takia ne on myös olleet laajemman tieteellisen mielenkiinnon kohteena jo nyt jo yli vuosisadan, melkein itse asiassa 150 vuotta. Mutta tässä on sitten systemaattisesti kartoittamatta jäänyt oikeastaan niin kuin kirkkojen kattorakenteet. Eli tässä on jonkun verran 80-luvulta alkaen tehty dendroanalyysejä niistä, jotta saataisiin tavallaan selville näiden kirkkojen ikä. Ja sitten Livady Oy on vuodesta 2006 toteuttanut näiden restaurointeja, joiden yhteydessä sit on tehty myös tutkimustyötä ja dokumentointityötä jonkin verran. Mutta sanotaan, että tämmöinen systemaattinen yksikkö, dokumentointi, analyysi näistä puuttuu oikeastaan kokonaan. Eli tämä on tavallaan lähtöpiste, josta nyt aloitetaan. Eli näiden yhtenä ominaisuutena on tietysti myös se, että nämä on hirveän monenlaisia asioita. Nämä on toiminnassa olevia rakenteita, eli ne kantaa tavallaan sen kirkon holvien tai puulaipion yläpuolella olevan vesikaton, ja se on niiden tärkeä funktionaalinen ominaisuus, joka on syytä säilyttää. Eli ne ei ole mitään reliikkejä siinä mielessä, ihan vaan toimivia rakenteita. Mutta toisaalta ne ovat sitten niinku rakennusarkeologisia historiallisia lähteitä, kaikkea tällaista. Ja
näiden ymmärtäminen myös tästä kokonaisvaltaisesta näkökulmasta sekä tavallaan tämmöisenä kulttuurihistoriallisena lähteinä että toisaalta rakenteellisina kokonaisuuksina sen pitkän elinkaaren näkökulmasta erityisesti, niin on tässä hyvin keskeisiä. Täältä näyttää, tässä on Pernajaa tuolta ylhäältä, siinä näkyy ylin ja toiseksi ylin kitapuu ja sitten jonkinnäköinen mahdollisesti rakennustyöaikainen sauva tuossa noin, eli voisi sanoa, että väärinpäin käännetty laiva ehkä tulee ensin mieleen, kun näitä katsoo. Ja lyhyesti siitä, että mitä on odotettavissa nyt sitten tässä, eli me käynnistetään tämä, tai on itse asiassa käynnistetty jo hanke tämän vuoden alusta, ja tänä vuonna tehdään kenttätöitä, ensi viikon maanantaina itse asiassa lähdetään tuonne Pohjan kirkkoon, ja siellä ollaan viikko, ja sitten siirrytään Karjaalle. Eli tässä on tämmöinen monessa mielessä hyvin historiallinen olo, voi sanoa, kun miettii aikanaan näitä retkikuntia, joita on liikkunut 1800-luvulla, niin tämmöisessä työssä on kiva, kun jollain tavalla tulee semmoinen samanlainen olo, että mennään tuonne jonnekin ihaniin kohteisiin, tämmöisille vinteille, joilla tavallaan aika pysähtyy. Eli tämä on tietysti tämä on tutkimushanke, eli me tehdään tutkimusartikkeleja, mutta me kirjoitetaan jokaisesta kirkosta erikseen tämmöinen lyhyt dokumentointiraportti, ja sitten me kirjoitetaan myös tämmöinen kokonaisraportti sarjaan, jossa on tarkoitus toteuttaa Ruotsin kaikista hiippakunnista keskiaikaisten kattorakenteiden inventointi, eli tämmöinen Medeltida-taklaagi obustift, tai Medeltida-obustift on tulossa. Ja tietysti tässä on myös sosiaalisen median ulottuvuus, mikä on ihan tärkeä, eli nämä vaikuttavat vintit tietyllä tavalla tilana, ja sitten tämä, että tässä on kysymyksessä Suomen hiilinegatiivisimmat rakenteet takuu varmasti, eli monta puusukupolvea on kasvanut näiden tilanne, kun nämä on 500-600 vuotta olleet olemassa melko huoltovapaina. Eli millaista oppia ehkä näistä pitäisi myös ottaa. Tietysti tämä, että mä voisin näin jotenkin kiteyttää tämän, että keskiajan kivikirkot on jonkinnäköinen näkökulmien aarreaytta, eli me nähdään niissä tuolta 1800-luvun loppupuolta aika hyvin itse asiassa se, että miten näistä rakennuksista aina ammennetaan jotain sellaista, mikä nykyhetkessä on tärkeää. Niistä 1800-luvun lopulla, 1900-luvun alussa ne edusti meidän kytköstä länteen, ne edusti läntistä taidetta, toisaalta ne edusti tällaista niin kuin varhaisen kansallisen menneisyyden rakentamista. Sitten on 1900-luvulla tulee muun tyyppisiä kysymyksiä, ja muun muassa tietysti luonnontieteellisen ajatusmenetelmien kaikki tällaiset, jotka tulee ihan noin käytännöllisessä mielessä mukaan. Mutta tämä on ihan hyvä, että tavallaan se, että mitä me nyt näiltä kysytään ja miksi me tutkitaan erityisesti näitä puurakenteita, niin tässä on tietyllä tavalla tämä paikallisyhteisöjen näkökulma, arjen näkökulma, rakennustyön organisoinnin näkökulma, ikään kuin alatason toimijat, eli nyt ei olla enää niinkään välttämättä kiinnostuneita pelkästään siitä, että ketkä ulkomailta tulleet mahdolliset mestarit tai kotimaiset mestarit näitä teki. Meitä kiinnostaa ihan jo se, että kuinka moni ihminen tämmöistä rakennetta on ollut kokoamassa, ovatko he ammattimiehiä, paikallisia, missä lukusuhteessa esimerkiksi tämmöiset kysymykset. Ja erityisesti ideoiden, esineiden, ajatusten liikkuvuus, ikonografia ja tekijyyden käsite noin niin kuin myöskin, mitä tietyn tyyppisiä näkökulmia, joita meillä on tässä mukana. Eli lähtökohtaisesti, niin kuin sanoin, nämä on yhä toiminnassa olevia rakenteita, ja ne saavat sellaisia ollakin, ja niiden pitääkin itse asiassa olla sellaisia, eli se on tärkeä myös historiallinen arvo näissä. Ja tämä on väistämättä hirveän monitieteinen haaste, kun tämmöistä otetaan tutkimuskohteeksi. Eli meillä on tullaan rakennusarkeologiaan, sitten kirjallisiin lähdeaineistoihin, mä kerron lopuksi vähän, mitä uutta niistä saattaa löytyä. Sitten niin sanottu craft research, eli kokemusperäinen tutkimus, ihminen, joka ei ole itse koskaan veistänyt hirttä, niin kuin minä en esimerkiksi ole, niin en saa näistä läheskään yhtä paljon irti kuin kokenut kirvesmies. Sitten tietysti statiikka ja laskennallinen mallintaminen rakenteissa, tähän tarvitaan insinööritiedettä noin myöskin.
ja sitten erilaiset tavallaan laadulliset tutkimusmenetelmät, joita tähän tulee, erityisesti sosiaalihistoria, arkeologia plus sitten arkkitehtuurihistorian perinteisemmät menetelmät. Ja tietysti tämä on poikkeuksellisen haastavaa, että meriarkeologia nyt on tietyllä tavalla enemmän infraa vaativa alue, mutta tässä, kun nämä vintit on kuitenkin melko korkeita, 15 metriä korkeita tiloja, niin tämä on poikkeuksellisen haastava noin niin kuin dokumentoinnillisesti. Ja tämän takia me testataan nyt sit myös tämmöistä häkissä olevaa droonia, joka tekee fotogrammetrisen mallin yhdestä tämmöisestä vintistä. Toivottavasti päästä kenttätöiden esittelyssä VR-lasit päässä sitten kirkon vintille vuoden päästä. Tässä on hieman kuvamateriaalia Pernajan kirkon rakenteiden tutkimusta ja dokumentointia 1,5 vuoden takaa. Ja yksi semmoinen tärkeä ulottuvuus, jota mä tietysti haluan tässä korostaa aika paljon, on se, että tämä on hirveän yleiseurooppalainen ilmiö, ja me ei voida tutkia tämmöistä ilmiötä tietenkään pelkästään Suomen maantieteellisten rajojen sisäpuolella, vaan tämä suurikokoisten rakennusten kattaminen, ihan niin kuin kaikki arkkitehtuuri, on tämmöinen transnationaalinen, ylirajainen, rajoja ylittävä ilmiö. Myös se, ne innovaatiot, joilla täällä on tällaisia rakenteita katettu, ne tulevat hyvin pitkälti muualta. Ja sitten toisaalta kiinnostavaa on se, että mikä niissä on muualta tullutta, mikä on paikallista. Eli kattorakenteet tavallaan ei, niin kuin esineet, puuesineet saattaa liikkua, matkustaa pitkiäkin matkoja. Nämähän ei liiku, vaan nämä haetaan aika läheltä metsästä, mutta ne ideat sen sijaan, joiden perusteella ne on tehty, niin liikkuvat kyllä ja monesti aika vauhdilla. Ja tietysti sitten meillä on tämä, että ihan tutkimushistoriallisesti on tärkeää ymmärtää tämä Ruotsin ja Baltian konteksti, joka tässä on melko olennainen, eli Itämeren piiri noin yleisesti. Ruotsissa näitä on tutkittu jo huomattavasti pidempään, ja siellä on itse asiassa maailmanlaajuisesti aika ainutlaatuinen yli 260 keskiaikaisen kattorakenteen kulttuuriperintö. Ja sitten tietysti tämä saksalaisen riitarikunnan arkkitehtuurihistoria, mikä tässä on taustalla noin niin kuin myöskin. Katsotaan sitten ihan lyhyesti tämmöistä kahta esimerkkiä, että mitä me ollaan ennen tämän hankkeen alkua otettu näistä irti. Eli Keminmaan vanha kirkko, joka on näitä viimeisiä keskiaikaisia kirkkoja Suomessa, peräisin sieltä 1520-luvun lopulla alettu rakentamaan ja valmistunut sitten 1550 suunnilleen. Katsotaan tällaista erityispiirrettä, joka siellä näkyy, kun näiden kattorakenteiden puumerkit. Eli se, että kaikissa näissä rakenteissa on sekä tekoaikaisia että myöhempiä merkintöjä Suomessa. Ja karkeasti täältä erotetaan siis muutamia erityyppisiä asioita, niin kuin rakennustavaraan veistetyt pitäjäläisten työvelvollisuutena toimittamaan tavaraan veistämät puumerkit, ikään kuin, että he ovat toimittaneet tavaran perille. Sitten meillä on kokoamisen logiikkaan liittyviä merkkejä, että miten nämä rakenteet on saatu kasaan, numerointeja ja sen sellaisia mahdollisesti rakentajien tekemiä merkkejä. Taikamerkkejä löytyy tietysti myöskin, ja sitten on näitä niin sanottuja vieraskirjamerkintöjä, joissa sitten vintillä joskus käyneet henkilöt on raapustaneet sinne nimikirjaimensa tai jotain muuta, ja sitten tunnistamattomia merkkejä, joiden funktio ei ole mitenkään yksiselitteisesti pääteltävissä. Ja se, mikä tekee näistä kiinnostavan, on se, että näähän on tavallaan lähes ainoa tämmöinen kirjallisen kulttuurin jäänne tästä niin kuin Turun hiippakunnan keskiaikaisten kirkkojen niin kuin rakentamisen arjesta. Ja olisi tässä tietynlainen niin kuin puolikirjallinen jäänne. Tässä on, mitä me tehtiin Keminmaalla, eli meitä kiinnosti tämä, että kun me löydetään näitä merkkejä, mitä näette tuolla vasemmalla sieltä kirkon rakenteesta, niin onko nämä jollain tavalla kytkettävissä sitten historiallisista lähteistä löytyviin taloihin, ja pyrittiin jäljittämään näiden merkkien tavallaan vaihtuvuutta, pysyvyyttä sitten 1600-luvulta alkavissa perukirja-aineistoissa. Ja näissä on kiinnostavaa tämmöistä peilautumista ja osien lisäämistä ja muuta, että varsinaisesti me ei nyt mitään suoria tuloksia saatu siitä, että mikään keskiaikainen osa olisi tietyn talon toimittava. Mutta tässä paljastui kyllä hyvin monia muita kiinnostavia piirteitä näiden merkkien funktioista siellä kirkon kattorakenteissa. Siitä mä otan toisen lyhyen esimerkin, joka on Pernajan kirkko, missä nyt sitten ollaan työskennellyt, Livadion työskennellyt siellä muistaakseni 2016 alkaen.
Ja mä olin nyt sitten mukana hiukan tässä sopassa myös viime ja edellisvuonna. Eli täällä on se kiinnostava seikka oikeastaan on se, että tämä kirkko on alettu rakentamaan, tai siellä on kolme merkittävää muutostyötä. Eli ensin on pelkkä sakasti ihan 1400-luvun alussa, jostain syystä keskeytys. Sitten tehdään 1440-luvun alussa kivikirkko, johon tosiaan laitetaan tämmöinen tasainen puulaipio. Ja sitten hyvin pian sen jälkeen niin kuin äärimmäisen vaivalloinen ja mittava muutostyö tähän kattorakenteeseen tiiliholveja varten. Eli siellä jouduttiin niin kuin katkaisemaan katkaisun jäljistä näkyy, että erittäin hankalaisissa työstöasennoissa ja tukemaan tätä rakennetta sitten erilaisin lisäpönkin ja saksin ja kaikkia tällaista. Ja mä vielä tuohon, että kuka oli Pernojen mestari, eli tämä attribuutti, josta puhutaan Itä-Uudenmaan, monien Itä-Uudenmaan ja sitten mahdollisesti parin varsinais-suomalaisen kirkon rakentajana, niin palaan siihen vielä ihan tässä lopussa, jos mulla on pari minuuttia aikaa. Mutta mitä täällä Pernojassa on, niin tavallaan tämä on ihan kiinnostavaa, että siellähän on konkreettiset jäljet ihan jäljellä tästä vanhasta puukatosta, jossa tosiaan löytyy sitten vanhoja nauloja, joista pystytään ihan päättelemään tämä lautojen leveys esimerkiksi, tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten toisaalta tässä siis näkyy katkaistu alapaari ja sitten holvin kilpikaarta, joka tulee siihen. Eli tuosta voi päätellä toi iso puupala, tuossa on hakattu tosiaan kirveellä katki, ja sitten on jouduttu miettimään sitä, että miten tämä alapartiasta kadonnut veto korvataan jollain muilla rakenteilla tuonne, eli kertoo työn mittakaavasta hyvin pian sen jälkeen. Eli näistä löytyy tämän tyyppisiä kysymyksiä, joita voi pohtia laajemmin. Kenen työtä nämä tiiliholvit täällä Pernajassa esimerkiksi on? Tosiaan tämä Pernajan mestarikysymyksen asettelu on hyvin kiinnostava, ja sitä on suomalaisessa taidehistoriassa pohdittu 1900-luvun alusta asti. Niin mä en itse asiassa paljasta sitä asiaa täällä. Siitä on tulossa artikkeli, että kuka tai ketkä tämä on, mutta mä olen melko varma, että vastaus löytyi Tallinnan kaupungin arkiston asiakirjoista. Jee. Sitten tietysti tämä, että mitä sanoin jo, että meillä on hirveän tärkeä tämä yhteiskunnallinen ulottuvuus tässä hankkeessa. Eli että nämä on esimerkkejä niin kuin hyvin hiilinegatiivisista rakenteista. Että jos me oltaisiin Suomessa rakennettu tällä tavalla koko ajan, niin ei varmasti tarvitsisi tehdä huomattavasti vähemmän niin kuin kompensaatiotoimenpiteitä tällä hetkellä. Ja tämä, että kestosta ja hiilineutraalista rakentamisesta puhutaan niin kuin ihan aiheestakin paljon, se, että harva meillä on selvää, että meillä jotenkin päähän on saatu iskostettua jo se, että niin kuin tietyn tyyppiset ravinnot on tavallaan enemmän hiilisyöppöjä kuin toiset. Mutta tämä, että niin kuin ajattelemattomasti tehty niin kuin perusremppa ihan, se on niin kuin samanlainen juttu, että siinä on niin kuin monta brasilialaista lehmää, mitä menee, jos ei niin kuin kiinnitä huomiota näihin tavallaan rakennusmateriaalien hiilikuormaan tai sitten asunnon ostopäätöksiin niin edelleen. Eli pyritään promoomaan myös laajemmin tietoa siitä, että miten nämä rakenteet on kestäneet ja että miten me mahdollisesti voitaisiin ehkä käyttää enemmän siis hirteen puuhun massiivirakenteisiin liittyvää tekniikkaa myös ihan modernissa rakennustaiteessa. Kiitoksia. Taisi olla nyt aika loppu. Halo. Joo, eli nyt meillä olisi aikaa kysymyksille vähän tässä Panulle, ja varmaan juoksennellaan mikeillä sitten sinne päin, kun tämä striimataan, niin odotellaan aina sitä mikkiä ensin. Mä voisin ehkä ensin kysyä yhden kysymyksen, jota mä vähän tässä pohdiskelin etukäteen, että aina kun yritetään usein vanhojen rakenteiden ja rakennustapojen niin kuin sitä arvoa yritetään jotenkin laimentaa semmoisilla lauseilla kuin, että vaan ne parhaat yksilöt on tavallaan säilynyt ja että siksi tavallaan tämä todistusaineisto on tavallaan
ei ole yhtä voimakas, niin onko tosiaankin niin, että nämä, jotka nyt esimerkiksi täällä on säilynyt, niin onko nämä jotain niin kuin aivan täydellisiä yksilöitä vai onko tässä kysymys siitä, että ne on jotenkin muuten vaan hyvin säilyviä ja toisaalta muokattavissa? Ja no ensinnäkin tavallaan siihen, että eikö se ole niin kuin hirveän hieno onnenkantamoinen, että ne hyvät esimerkit on säilynyt meille menneisyydestä, koska jos me aloittaisiin ottamaan esimerkkejä huonoista esimerkkeistä, se olisi varmasti paljon pahempi kuin se, että meillä on ne parhaat jäljellä. Ja toiseksi se, että nämä on itse asiassa tämmöisiä, voisi sanoa niin, että näissä on hyvin niin kuin heterogeenisia rakenteita näissä. Että siellä on tosi hyviä, hyvin tehtyjä liitoksia, hyvin tehtyjä kattotuoleja ja muuta, ja sitten välissä saattaa olla niin kuin todella niin kuin juosten kustuja esimerkkejä. Että sehän on näissä hirveän kiinnostava piirre, että siellä on niin kuin eri tason tekijöitä todellakin paikalla. Eli osa kestää, osa ei. Ja ei niissä ole mitään sellaista erityistä, voisi sanoa, että seuloutuneisuutta näissä säilyneissä, että useimmiten se on kuitenkin tuli, joka ne on tuhonnut. Että se, mikä niitä säilyttää, on materiaalien homogeenisuus, puutapit niin edelleen, joustavuus erilaisille kuormille ja sitten muokattavuus, korjattavuus, vikasietoisuus. Kiitos, kiitos. Onko muita siellä? No Heikki, onko hyvää päivää. Olisin kysynyt sitä, että kun nyt on kiinnostus näissä kattotuoleissa, kantavissa rakenteissa, niin onko mitään sellaista kokonaiskäsitystä, joka perustuisi jollain tavalla inventointitietoon tai kartoitukseen siitä muista keskiaikaisista kattomateriaaleista tai ylipäätään keskiajalta säilyneistä puumateriaalista, kun nyt rupean muistelemaan, niin meillä on Markuksen kanssa olemme käyneet keskusteluja joskus vuonna Kivi ja Keppi, valehtelematta monta kymmentä vuotta sitten sellaisesta asiasta, että nyt kun oikein väännän, oliko niin, että Akaan alueella oli jossain kartanossa joitain lautoja, jossa oli merkintöjä ja maalausfragmentteja, ja silloin pohdittiin, että tästä pitäisi jonkunnäköinen hanke potkaista käyntiin ja kartoittaa tämän kaltainen materiaali. Sinänsä niin kuin kattotuolit, sinänsä on hirveän kiinnostava ja oleellinen niin kuin hienosti osoitit, mutta että tässä on tämä laajempi aineiston hämäryys. Tietääkö Markus, onko tälle tapahtunut mitä? Vastaavaa ekaksi, mä vastaan sen. Joo, jos mä saan kommentoida ihan lyhyesti, niin kyllä minä Heikin vastaan jokaiseen sun kysymykseen. Kyllä, näin se tosiaan oli. Kyllä siellä Akalla on tosiaan yksi rakennus, jossa on luultavasti hyvin suuri määrä 1800-luvun alussa puretun keskiaikaisen puukirkon hirsiä, ja joista meillä on nähtävissä tietty osa tämän rakennuksen ullakolla säilyneistä hirsistä. Mä oon niitä jonkun verran inventoinut ja teetättänyt niistä dendrotutkimukset ja näin poispäin, että se on niin kuin, se olisi tosi hieno hanke. Ikävä, se jäi meiltä kesken, oli vähän muita tekemistä niin paljon. Sitten tähän yleisesti ottaen, niin niitä on tosiaan muitakin. Tietystikin Sastamalan kirkon päädyssä on edelleenkin entisen 1450 rakennetun puukirkon hirsiä. Mä laskin, että niitä on yli 250 siellä. Se on melkoinen määrä. Maalauksia ja niissä hirsissä. Ja niissäkin on maalauksia tosiaan, tällaisia rakennusmestarimaalauksia. Ja sitten vielä yhtenä asiana, joka ei Heikin kysymykseen ihan suoraan liity, vaan siihen, mitä sä sanoit ja mitä sä niin kuin kysyit tuossa puheenjohtajana tästä niin kuin tavallaan säilymisestä ja mikä ikään kuin tämä laadullinen taso ja näin poispäin, niin mä jollain tavalla näen sen jotenkin niin kuin sattumanvaraisempana. Sä mainitsit tuossa, Panu, ton tulipalojen aiheuttamat tuhot. Ja mä tein 90-luvulla artikkelin, johon mä kokosin kaikki Suomen keskiaikaiset kivikirkot ja niitä kohdanneet mahdolliset erilaiset palotuhot. Se julkaistiin kirkkohistoriallisen seuraan vuosikirjassa ja taisi olla yhdessä ruotsalaisessa julkaisussa. Ja kyllä se, mä koitin niin kuin kehittää siihen jotain systeemiä, että mä saisin jonkunlaisen järjen siihen touhuun, mutta ei siitä mitään saanut oikein irti.
Muutama kymmenkunta kirkkoa oli siinä luettelossa, minkä mä julkaisin siinä niin kuin sellaisessa tilassa, jotka mä katsoin, että ne on niin kuin mun työni päämäärän kannalta tärkeitä. Ja se oli nimenomaan näiden keskiaikaisten kirkkojen luonnontieteellinen ajoittaminen. Mutta se oli niin kuin tavallaan se ensimmäinen systemaattinen läpikäynti näistä kokonaisuuksista. Ja siitä tuli se sattumanvaraisuus sitten. Juuri tämä on ihan hyvä pointti kyllä. Ja jos mä vastaan vielä tähän kysymykseen siitä, että tämä irtotavara, niin se olisi nähdäkseni jossain määrin niin kuin erityyppinen hanke. Että nyt tässä on, aina pitää rajata, ja tässä on nyt tietyllä tavalla otettu rajaukseksi, että nämä on tietyllä edelleen toiminnassa olevat rakenteet. Se irtotavara on myös, se on kamalan kiinnostavaa, ja sitä on Suomessa varmasti jäljellä. Mä mietin just kaikkia systemaattisia metodeja kerätä sitä, että jos vaikka sanomalehdessä ilmoitetaan, että tuokaa meille kaikki keskiaikaiset laudankappaleet ja hiirret, joita teillä on, niin varmasti tulee aikamoinen läjä niin kuin joka pitäjästä, että mikä olisi se tapa, jolla tällaiseen materiaaliin kaikkein helpoiten pääsisi niin kuin laajemmin käsiksi, niin se, että hyviä ideoita otetaan vastaan teiltä kaikilta. Onko muita kysymyksiä? Ehkä me siirrytään sitten eteenpäin. Kiitetään Panua vielä. Niin, seuraavaksi meillä on autiokirkoista tulossa puhumaan tekniikan tohtori ja arkkitehti Ulla Rahola. Ole hyvä. Kiitoksia. Hyvää iltapäivää seminaariväelle. Tämä esitykseni autiokirkoista perustuu aika paljon viime vuoden keväänä Aalto-yliopistossa hyväksyttyyn väitöskirjaani hylkäämisestä huolenpitoon suomalaisten autiokirkkojen antikvaariset korjaukset. Mä pahoittelen, että mulla on ääni vähän painoksessa, että yritän pärjätä tällä. Tämä esitys jakautuu karkeasti kolmeen osaan, josta ensimmäinen osa on kirkkojen autioitumisen ja autiokirkoksi kutsutun 41 kirkon muodostaman ryhmän esittely. Toisessa osassa keskityn autiokirkoista huolehtimiseen, eli ketkä vaikuttivat tyhjille jääneiden kirkkojen säilymiseen, koska kiinnostus niitä kohtaan heräsi, ja mitkä seikat vaikuttavat siihen, että ne ovat säilyneet meidän päivimme asti. Ja kolmanneksi sitten pohdin sitä, mitä voimme oppia autiokirkkojen säilyneisyydestä. Tässä otsikkokuvassa on tyyppiesimerkki siitä, miten autiokirkot syntyivät, miten ne jäivät autioksi. Tässä on Sodankylän kirkko. Postikortti on ennen vuotta 1926 otetusta kuvasta. Siinä vanha kirkko on jäänyt käyttämättä uuden, kaikilla mukavuuksilla varustetun isomman kirkon valmistuttua. Kirkon siihen ihan vanhan kirkon viereen. Ja tässä sitten sama Sodankylän kirkko vähän lähempää tarkasteltuna noin 40 vuotta autioitumisensa jälkeen. Kirkko on siis peräisin vuodelta 1689 ja uusi kirkko valmistui 1859, jolloin vanha kirkko jäi käytöstä. Kuten kuvasta näkyy, niin kirkko on erittäin pahasti ravistunut. Jatkuvan huolenpidon loputtua, ja kirkolle ei ollut siinä vaiheessa vielä mitään, tai sen tulevaisuutta ei nähty kovinkaan valoisana. Suomessa oli paljonkin samassa kunnossa olevia nimenomaan puukirkkoja, jotka olivat ravistuneet
suunnilleen tällaiseen kohtaan. Ja mä luen inarilaisen V.E. Törmäsen tunturilaulu runokirjasta vuodelta 1925, kohdan vanha kirkko. Tämä tunturilaulusarja on Yrjö Kilpisen säveltämänä tullut ehkä tunnetummaksi. Törmänen kuvaa Inarin Pielpajärven 1760 valmistunutta ja 1888 autioittunutta kirkkoa tai sen lohdutonta kuntoa seuraavasti. Vanha kirkko yksin erämaassa, lasit rikki, ovet tuskin haassa. Torni huojuu, vettä vuotaa katto, harjan peittää tumma sammalmatto. Vanha kirkko muistaa nuoruuttansa, jolloin penkit täytti harras kansa. Silloin kaikui vuoroin saarna, virsi, murtui joskus synnin synkkä kirsi. Vanha kirkko on nyt yksinäinen, niin kuin äiti nöyrä, nyyhkiväinen. Nurmen alla seurakunta maatuu, vanhus vuottaa, milloin itse kaatuu. Tässä voisi viitata siihen Saana Tammiston, tähän kirkollisen kulttuuriperinnön kaavaan. Autiokirkot, kun niistä loppui kirkolliset toiminnot, niin jäi ainoastaan tämä fyysinen olomuoto ja tämä hengellinen ja henkinen puoli jäi lähes unholaan. Kirkkojen autioitumiseen vaikuttivat erityisesti vuoden 1893 kirkolliskokouksen päätös kehottaa lämmittämään kirkkoja, sillä kylmiä kirkkoja pidettiin vahingollisina terveydelle. Se johti melko pian jo siihen, että kirkkoja alettiin lämmöneristää ja niihin alettiin tehdä niitä alettiin lämmittää. Toinen iso asia on myös 1800-luvun lopun väestökasvu ja se, että nämä vanhat kirkot jäivät autioiksi. Monia niitä myös laajennettiin, monia keskiaikaisia kirkkoja laajennettiin ristikirkoiksi, mutta oli sitten monia kirkkoja, jotka eivät taipuneet näihin laajennuksiin. Autioiksi jääneiden kirkkojen huolestuttava kunto vaikutti osaltaan myös Suomen muinaismuistohallinnon syntymiseen. Yhtenä keskeisenä henkilönä Emil Nervander ja huoli hänelle rakkaan Hattulan 1857 autioituneen kirkon maalauskoristeluista katon ravistuessa. Antikvaarien suurin mielenkiinto kohdistuikin aluksi polykromaattisesti maalattuihin keskiaikaisen kirkkoihin, myöhemmin myös sisätiloiltaan maalattuihin puukirkkoihin. Suomen muinaismuistoyhdistys perustettiin vuonna 1870 ja muinaistieteellinen toimikunta 1884. Ensimmäisessä muinaistieteellisen toimikunnan kokouksessa käsiteltiin myös autiokirkkoja, Hattulan, Isonkyrön sekä Pälkäneen keskiaikaisen kirkon kunnostusta. Muinaistieteellinen toimikunta ei pitänyt Pälkäneen kirkkoa antikvaarisesti niin merkittävänä, että se olisi tullut kattaa uudella katteella. Katto sortui 1890 seurakunnan juuri päätettyä uuden katon rakentamisesta omin voimin joulukuussa. Se päätös tuli marraskuussa 1870 ja katto sortui sitten seuraavassa kuussa joulukuussa 1890. Pälkäneen kirkon kohtalo toimi selvästi varoittavana esimerkkinä ja muinaistieteellinen toimikunta alkoi kiinnittää huomiota myös entistä enemmän kirkkoihin, joissa ei ollut maalauksia. Kaikkia vaille käyttöä jääneitä kirkkoja ei kuitenkaan pystytty säilyttämään, vaan niitä myös purettiin sillä ehdolla, että kirkko dokumentoitiin ennen purkamista. Muinaistieteellisessä toimikunnassa kirkkojen korjauksia valvoivat ja hoitivat aluksi taidehistorioitsijat. 1889 perustettiin 4 ylimääräisen amanuenssin virkaa, joista yhteen nimitettiin arkkitehti Armas Lindgren. Ensimmäinen arkkitehti amanuenssin virka perustettiin 1904 ja siihen sitä hoitamaan valittiin arkkitehti Karl Frankenhäuser. Tässä on kuvassa Armas Lindgrenin vuonna 1897 tekemä akvarelli Kärkölän kirkosta. Hän oli saanut toimeksiannon
kirkon dokumentoimiseen ja hän teki sen 5 päivässä. Näiden asiakirjojen valmistuttua, niin muinaistieteellinen toimikunta antoi purkuluvan kirkolle, joka sitten purettiikin pian sen jälkeen. Tämä akvarelli osoittaa, että Kärkölän kirkko muistuttaa hätkähdyttävästi sisätiloiltaan ja rakenteeltaan Petäjäveden vanhaa kirkkoa. Tämä autiokirkkonimitys tulee hyvin todennäköisesti Ruotsista, missä vastaavanlaisia kirkkoja nimitettiin nimellä Ödekyrka. Vuonna 1925 Ruotsissa yli 10% maan 2008 kirkosta, eli 300 kirkkoa oli autioina. Suomessa tämä nimitys otettiin viranomaiskielessä ensimmäisen kerran käyttöön vuonna 1932. Muinaistieteellisen toimikunnan vuosikirjassa Analecta Archaeologica Fennica, jolloin silloin valtion arkeologina oli Juhani Rinne. Vuonna 1950 kirkkohallitukseen tuli avustus vakinaista käytöstä pois jääneen kirkkojen kunnostukseen, ja se sai nimen autiokirkkomääräraha. Eli silloin oikeastaan ensimmäisen kerran käytettiin näistä autiotunnista kirkoista yhteisnimitystä viranomaiskielessä. Tässä on autiokirkkokartta Suomen autiokirkosta nyt vuonna 2020. Vanhimmat autiokirkot ovat keskiaikaisia ja uusimmat 1800-luvun puukirkkoja. Pohjoisin autiokirkko on Pielpajärvellä, Inarissa. Vihreä pallukka tuolla ylhäällä, eli se on merkkinä 1700-luvun kirkosta. Eteläisin ja samalla yksi läntisimmistä on Jurman saaristokirkko Paraisilla, ja itäisin on Kerimäen autiokirkko. Erikoisuuksia ovat museokirkot Karuna ja Turkansaaren kirkko, ja ehkä harvinaisin tuolla sinisellä pallukalla merkitty 1600-luvun kivikirkko Uudessa kaupungissa. Kaikki kirkot eivät ole historiansa aikana olleet autioita, vaan museoviraston laatimaan autiokirkkoluetteloon on liitetty myöhemmin esimerkiksi saariston ja ruukkien vähälle käytölle jääneitä kirkkorakennuksia. Lisäksi luettelossa on 1800-luvun lopulla rakennettuja ylisuuria kirkkoja, jotka jäivät 1900-luvun alussa vailla ympärivuotista käyttöä jälleen lämmityskysymyksen takia. Sitten tuolla tämä veroviraston logo oikealla. Rakennusperintö.fi ja vero.fi-sivustolla on molemmilla lista autiokirkoista. Tämä jälkimmäinen ehkä yllättäväkin lähde kertoo autiokirkkojen olevan vapautettuja kiinteistöverosta hautausmaiden linnojen, linnoitusta ja luostarien tapaan. Autioituneet kirkot muodostuvat heterogeenisen ryhmän eri-ikäisiä ja kokoisia kirkkoja, joukossa muutama kappelikin. Tässä on nyt esimerkki koko luokasta. Vasemmalla on Kerimäen 3200 hengelle rakennettu valtava kristikunnan suurin puukirkko. Se on rakennettu 1847 ja jäi autioksi 1959 tai jäi vaille talvikäyttöä. Sitten ylhäällä on pienimmät autiokirkot, Kallankarin kirkko Maakallassa, Kalajoen edustalla, ylempi kuva, ja Tankarin saaristokappeli Majakkasaarella Kokkolan edustalla. Ne puolestaan edustavat saariston vähällä käytöllä olevia pieniä kirkollisia rakennuksia. Huolenpito kirkoista alkoi samoihin aikoihin niiden laajamittaisemmin jäädessä autioksi ja muinaismuistohallinnon kehittyessä. Seurakuntalaisten kirkkoja kohtaan tuntemalla kiintymyksellä ja heidän huolellaan kirkkojen hoitamatta jättämisestä oli suuri merkitys. Jo äsken mainittiin tämä Pälkäneen seurakunnan huoli kirkkonsa kattamisesta
mutta myös Pihlajavedellä kirkon kokous päätti vuonna 1911 olla myymättä kirkkoansa Sällinkylän kirkon rakennustarpeeksi, vaan piti kirkkoa niin tärkeänä muistona menneiltä ajoilta, että kokous päätti kattaa sen lautakoton uusilla päreillä. Tosin kirkon kohtalo oli vielä tämänkin jälkeen pitkään vaakalaudalla. Kattojen kunto oli kirkkojen kohtalon kysymys. Ne säilyivät kuitenkin ihmeellisen pitkään, kiitos sen huolenpidon, mitä kirkkoihin oli osoitettu silloin, kun oli vielä käytössä. Niitä oli säännöllisesti hoidettu ja tervattu. Ja se tosiaan kesti monta kymmentä vuotta, tai piti kirkot kunnossa vielä monta kymmentä vuotta sen jälkeen. Aluksi paanu- ja lautakattoja suojattiin juuri pärekatoilla, joita uusittiin noin 15 vuoden välein. Myöhemmin paanukatot pyrittiin palauttamaan tosin uusin materiaalein ja rakentein. Tietoisuutta autiokirkkoja kohtaan lisäsivät erityisesti vuonna 1923 itävaltalaisen taidehistorioitsija Josef Strygowskin kirjoitussarja Hufvudstadsbladetissa. Lisäksi monet taiteilijat ja myöskin yksityiset ihmiset nostivat autiokirkkoja esiin yleisöosastokirjoituksessa ja erilaisissa taideteoksissa. Kirkkojen säilymiselle eduksi oli niille löytynyt uusi käyttötarkoitus. Kuvassa Uudenkaupungin vuonna 1864 autioksi jäänyt vanha kirkko, Uudenkaupungin 1600-luvun kivikirkko on kyseessä. Sen sakaristo sisustettiin paikallismuseoksi 1895. Museo laajeni kirkkosaliin 1910. Uudenkaupungin historiallinen museo, kulttuurihistoriallinen museo toimi kirkossa vuosina 1895 vuoteen 1968 asti. Myös Keuruun vanha kirkko sisustettiin museoksi 1910-luvulla. Karunan vanha kirkko ja Turkansaaren kirkko päätyivät museokirkkoiksi. Edellinen Helsingin Seurasaareen vuonna 1912 ja jälkimmäinen Oulun Turkansaareen vuonna 1922. Kirkot soveltuvat myös muun muassa ruumishuoneeksi talvisin, pyhäkoulun pitopaikoiksi ja viljavarastoiksi. Petäjäveden vanha kirkko säilyi purkamiselta tapulissa olleiden kellojen ansiosta, sillä uuteen kirkkoon ei rakennettu tapulia, ollenkaan kellotapulia. Ja vanhan kirkon kellojen soitto kantautui kirkkolahden toiselle puolelle jumalanpalveluksen alkaessa. Tässä on jo tänään kertaalleen nähty kuva Keminmaan kirkosta, joka on muutenkin tänään ollut hyvin esillä eri yhteyksissä. Tärkeä osuus muun muassa autiokirkkotietoisuuden lisäämisessä oli myös Suomen muinaismustoyhdistyksen taidehistoriallisilla retkikunnilla, joita tehtiin vuosina 1871-1902. Niiden alkuperäinen ajatus oli lähettää ympäri Suomea retkikuntia, jotka tutkisivat ja kuvailisivat tarkasti ja systemaattisesti maan kulttuuria ja taidehistoriaa sekä pelastaisivat sen jäänteitä ja silloin vielä heikosti tunnettua taidetta. Nuoret taidehistorioitsijat ja arkkitehdit tutustuivat ensimmäisten joukossa myös autioituneisiin kirkkoihin ja levittivät osaltaan tietoisuutta niistä retkistä tehtyjen dokumentointien ja pidettyjen näyttelyjen myötä. Tässä on kuvassa kuudennen Pohjois-Pohjanmaalle suuntautuneen retken osanottajia Keminmaalla 1896. Siinä oikealla näkyy Emil Nervander, joka tutkailee, ehkä ei näitä keskiaikaisia kattotuoleja, vaan sitä laudotusta, joka ne peittää. Ja keskellä on Armas Lindgren heinäpedillä. Tämä näyttää myös yhden erittäin suositun tavan käyttää näitä autiokirkkoja varastoina, tässä tapauksessa heinävarastona. Tutkijoita kiehtoi erityisesti autiokirkkojen pysähtynyt aika sekä se, että niihin ei oltu tehty niitä uudistuksia, jotka oli toteutettu uusiin vanhat kirkot syrjäyttäneisiin kirkkorakennuksiin. Niitä on pidetty pysäytyskuvina niistä hetkistä, jolloin ne jäivät ilman säännöllistä jumalanpalveluskäyttöä. Tarkemmin katsoen tämä ei kuitenkaan
aina pitänyt paikkaansa, vaan osalle kirkoista on tehty paljonkin toimenpiteitä niiden autioitumisen jälkeen. Niissä on säilynyt myös paljon rakennusten konservoinnin ja restauroinnin historiaa, joka on ollut osin kunkin ajankohdan ihanteisiin sidottua. Tässä on valokuva Sipoon myöhäiskeskiaikasta ja vuonna 1885 autioituneesta kirkosta ennen kiinteän sisustuksen huutokauppaamista 1901. Tässä on jännittävä yksityiskohta, että huutokauppa pidettiin sen jälkeen, kun kirkko oli jo herättänyt laajalti mielenkiintoa. Muun muassa Emil Nervander oli käynyt tutkimassa kirkon kalkkimaalauksia. Ilmeisesti tämä sisusta ei pidetty keskiaikaiselle kirkolle sopivana, vaan se haluttiin palauttaa siihen enemmän keskiaikaiseen asuunsa. Tosin sitten sinne on takaisin, vuonna 1936 saarnatuoli saatiin kirkkoon takaisin ja palanen myöskin tämä Lehterin kaidetta. Mutta kuten Markus Hiekkasenkin esityksestä saimme kuulla, siellä oli esimerkkinä useampi autiokirkko, kuten Pyhämaa, Sodankylä ja Paltamo, jossa nämä kuoriaidat ovat säilyneet. Myöskin hyvin monissa autiokirkoissa on säilynyt paljon tätä alkuperäistä sisustusta. Tässä on esimerkki rakennushallituksen arkkitehti Ludwig Malanderin 1905 tekemästä suunnitelmasta Messukylän keskiaikaiseen kirkkoon, joka autioitui 1879. Hän laati siihen kaksi erillistä suunnitelmaa, joko kirkon säilyttämisen puhtaasti muinaismuistona tai sen korjaamisen käyttörakennukseksi, pitäjän kirjastoksi, kunnantaloksi tai kiertokoulun pitopaikaksi, jollainen paikkakunnalta puuttui. Näistä ensimmäinen kirkon säilyttäminen puhtaasti muinaismuistona muodostui yleiseksi tavaksi korjata vailla jatkuvaa käyttöä olevia autiokirkkoja, ja se valittiin myös Messukylän kirkon korjaustavaksi, tosin rakennusmestari Heikki Tiitolan suunnittelemana. 1920-luvulla tullessa oli autiokirkkojen asema jo vakiintunut. Tässä on nyt Sodankylän vanha kirkko vuonna 1926 tehdyn restauroinnin, muinaistieteellisen toimikunnan johdolla tehdyn restauroinnin jälkeen. Kirkko on saanut uuden katon ja uudet kattoviirit. Noita vanhoja seinälautoja on poistettu seinästä. Kivijalkaa on uudistettu. Mutta esimerkiksi katto uusittiin tässä vaiheessa sahapaanuista ja aluskatteena käytettiin huopaa. Vuonna 1947 aloitettiin Lars Petterssonin johdolla uusi korjauskierros Sodankylässä, joka oli entistä korjausta konservoimampi. Pettersson laati muinaistieteellisessä toimikunnassa konservoivia korjaussuunnitelmia yhdessä Turva Lindqvistin kanssa, paitsi Sodankylään, myös muun muassa Petäjäveden kirkkoon, vanhaan kirkkoon ja Kallankarin kirkkoon. Ja Sodankylä on vielä ollut hyvänä esimerkkinä kolmannenkin kerran vuosina 1993-1995 Eurooppa Nostralla palkitusta konservoivasta korjauksesta, jota museovirastossa hoiti Maija Kairamo ja suunnittelman teki arkkitehti Antti Pihkala. Yleisesti voidaan sanoa, että ennen 1970-luvun loppua konservoimampia korjaussuunnitelmia autioituneisiin kirkkoihin laativat muinaistieteellisen toimikunnan taidehistorioitsijat pikemminkin kuin arkkitehdit. 1950-luvun lopulla alkoi sekä kiinnostus keskiaikaisia kirkkoja kohtaan kasvaa ja myös insinöörit tulivat mukaan suunnitteluun. Voi sanoa, että keskiaikaiset käytössä olevat kirkot olivat yhdessä linnojen kanssa restauroinnin keskiössä. Myös keskiaikaisten autiokirkkojen rakenteissa oli vaurioita, joita muun muassa muinaistieteellisen toimikunnan arkkitehti A.V. Rankkeen oli Keminmaalla korjannut paikallisella ratkaisulla jo vuonna 1920-luvulla.
Nyt 1960-luvulla usein ratkaisuna oli purkaa lattia pois, tehdä arkeologiset kaivaukset, vahvistaa perustusta uusilla betoniperustuksilla, korvata vanhat lattian kivikannakkeet betonipilareilla, injektoida perustuskivet betonilla ja ulottaa perustus routimattomaan syvyyteen tai peruskallion asti. Vasemmalla näkyvä kuva on Sastamalan kirkon entistämistöistä vuodelta 1962 ja oikealla kuva tämän entisöintityön aikaansaaman Merulius-lattiasienen korjauksesta 70-luvun lopulla. Ja tästä peruna on vieläkin Sastamalan kirkossa on maalattia. Silloin jouduttiin se vanha lautalattia kokonaan purkamaan pois. Luvun puolivälistä lähtien rakennetut ylisuuret kirkot, Tervolan iso kirkko, Kerimäen kirkko ja kuvassa oleva Luhangan kirkko osoittautuivat varsin pian mahdottomaksi lämmittää kamiinoilla ja kirkkoja mahdollistavalle käytölle alettiin etsiä muita ratkaisuja. Lämmityskysymys nousi jälleen ajankohtaiseksi. Ja etsittiin erilaisia ratkaisuja. 1400 ihmiset tehtiin Luhangan kirkkoon, jossa suunnittelija oli Josef Stenbeck. Kirkko valmistui 1893. Ratkaisuna mietittiin kirkon yhden sakaran jakamista välipohjalla ja sen tekemistä lämpimäksi tilaksi. Suunnitteleman teki Erik Brygman vuonna 1932, mutta sitä ei koskaan toteutettu. 1949 seurakunta aikoi rakentaa uuden kirkon vanhan kirkon paikalle ja kirkko sai purkuluvan muinaistieteelliseltä toimikunnalta. Kirkko jäi autioksi ja kesäkirkoksi uuden kirkon ja siunauskappelin valmistuttua 1958. Samalla lailla Tervolan ja Kerimäen kirkkoihin etsittiin sitten vastaavallaista ratkaisua. Kerimäellä se ratkaistiin niin, että rakennettiin talvikirkko vanhaan sakaristoon vuonna 1931 ja sitä laajennettiin uudeksi lämmitettäväksi talvikirkkosiideksi vuonna 1953. Kirkko säilyy kuitenkin koko ajan kesäkäytössä, niin kuin se nykyäänkin on. Nykyisen rakennuskannan keski-ikä on 40 vuotta Suomessa. Jos mietitään Pihlajaveden kirkkoa, autiokirkkoa, joka valmistui 1782, oli noin 90 vuotta aktiivisessa käytössä, 70 vuotta ilman selkeää tulevaisuutta, josta noin 40 vuotta autiona täysin ilman hoitoa, ja on ollut nyt säännöllisen huolenpidon piirissä yli 100 vuotta. Niin voimme samalla kun Panu tässä miettiä, että jotain näissä vanhoissa rakennuksissa on sellaista, tai niissä on tehty paljon asioita oikein, ja me voimme oppia niistä vielä nykyäänkin asioita. Ja tosiaan ne säilyttävät paitsi perinnettä, myös säästävät rakennusmateriaaleissa ja myöskin ihan käyttökuluissa. Kaikki nämä autiokirkot on tehty kylmiksi rakennuksiksi ja ovat säilyneet ne vuosikymmenet ilman lämmitystä. Ja lämmitys onkin ollut autiokirkkojen kohtalokysymys ja on nykyäänkin nyt jälleen mietittäessä tulevaisuuden rakennuksia. Voidaanko nykyinen kirkkorakennus jättää vaille lämmitystä? Tuskinpa. Mutta voidaanko lämmittää vain osaa siitä ja voidaanko lämmitystä järkeistää käyttämällä esimerkiksi maalämpöä hyväksi? Rakenne on näissä vanhoissa kirkoissa ollut hyvin yksiaineinen ja yksinkertainen ja korjaamissa tulisi miettiäkin edelleen tämän rakenteen pitämistä yksinkertaisena ja myöskin korjattavana jatkossa. Tämä kosteuden hallinta on myöskin nykyrakentamisessakin edelleen se kaikista vaativin tehtävä. Vanhoissa autiokirkoissa on ollut korkea kivijalka, jyrkkä katto, pitkät räystäät. Nämä ovat esimerkkejä, jotka ovat suojanneet ja pitäneet ja niin kuin taanneet sen
pitkäikäisyyden. Lisäksi tämä jatkuva huolenpito, joka nyt autiokirjassa osittain puuttuu, mutta onneksi ne on kestäneet senkin kauden yli, niin se kuuluisi olla nykyäänkin ihan normaalina käytäntönä, ettei ei restauroida isosti 30 vuoden välein, vaan pidettäisiin huolta, jatkuvaa huolta näistä rakennuksista. Ja vielä sitten tämä käytön monipuolisuus, joka varmasti nyt on juuri se, mitä mietitään meidän nykyisten kirkkorakennustenkin osalta, miten sillä pystytään säilyttämään ne tuleville. Kiitos. Kiitos Ulla. Meillä on nyt pari minuuttia vielä ennen kahvia, niin mä en vaivaa sua mun kysymykselle, vaan kysytään vaan täältä, että onko tähän liittyviä kysymyksiä. Hieno esitys ja mun mielestä toi viimeinen osa tuosta oli sitä, mitä mä odotinkin tavallaan. Että. Kiitos. Olli Hakli, Länsi-Uudenmaan museo. Toimin tuossa aiemmin muutaman vuoden museovirastossa muun muassa kirkollisten aiheiden kanssa, ja mulle tuli viime vuoden puolella ainakin yksi kysely erästä seurakunnasta, jota en nyt pysty enää nimeämään menemättä muistiinpanoihin, mutta siellä kysyttiin, todennäköisesti tavallaan porkkanana oli just tämä verovapaus, että voisiko tänä päivänä vielä tavallaan jättää kirkon autioksi ja ilmoittaa sen myös verottajalle autiokirkoksi, ja mä sanoin, että kuulostaa epätodennäköiseltä, mutta mikä on tutkijan näkökulma asiaan? No mä luulen, että on enemmän museoviraston kysymys, että mä en usko, että tätä joukkoa enää laajennetaan, mutta Mikko ehkä osaisi, ja Mikko puistelee päätään tuolla. Mutta mä en ole ehkä oikein ihminen vastaamaan tähän. Mutta vaikea kuvitella, koska nyt ollaan uuden tilanteen edessä ja voi olla, että näitä autiokirkkoja tulee paljonkin. Näiden vanhojen autiokirkkojen hyvä puoli on ollut se, että niistä ei ole ollut kustannuksia juurikaan. Seurakunnassa silloin käyttökustannuksia. Tietysti niiden korjaamiseen on sitten myöskin valtio antanut rahaa ja se on mahdollistanut se, että ne on säilyneet nykypäiviin. Onko tiedossa, että minkälainen mä olisin seurakunnassa töissä, että minkälainen päätöksentekoprosessi on edeltänyt silloin näitä autiokirkkovaiheita, vai onko ne vain ajautunut autiokirkoksi, vai onko se ollut tietoinen päätös? Se on ollut, kyllä siihen on mun käsittääkseni ajauduttu, koska eikä ne ollut tarkoitus, ei ollut tarkoituskaan säilyttää näitä kaikkia. Ne on ollut tavallaan aika sattumanvaraista, mitkä kirkot on säilyneet nykypäiviin asti. Tässä tuli mieleen, kun puhuttiin tästä kirkon vihkimisestä, vihkikaavasta, että onko olemassa sellaista kirkon käytöstä jättämiskaavaa. Ei, joo, vaan tätä se yritin kysyä silloin, kysyin moniltakin henkilöiltä. Ja tämä on myös sellainen mielenkiintoinen asia, että kun kirkossa pidetään isompia remontteja, niin ne tavallaan menettää sen pyhyytensä, nehän muuttuu rakennustyömaiksi. Ja sitten usein ne otetaan uudelleen käyttöön tällaisen juhlallisen vihkikaavan aikana. Mutta esimerkiksi rakennustyömaan aikana voi olla radio soimassa siellä jossain kirkossa ja siellä kuuluu pauketta ja muuta. Että just tänään tuli erityisesti mieleen se tämän ortodoksikirkkojen osalta, että ei varmaan ehkä ortodokseilla on sitten tarkempi kaava siihen, että miten kirkkoja. Joo, kyllä. Että se luulisi, että luterilaisillakin kirkoilla voisi olla. Onko? Odota hetki. Maria Eliö, arkkitehti. Mä oon ollut Fredrikin kadulla
sijaitsevan Lutherkirkon suunnittelijana. Ja siinä nimenomaan oli silloin puhetta, siihen oli 20 vuotta ravintolassa. Että koska onneksi tälle kirkolle oli tämmöistä tehty, että se pystyttiin niin hyvin palauttamaan kirkoksi, ja sillä oli vaan käyttöönottojuhla. Ei sitä todellakaan siunattu uudestaan kirkoksi, vaan koska se oli kerran kirkoksi siunattu, niin se kirkkona pysyi. Ja silloin nimenomaan nämä tilanne oli hyvin tyytyväisiä, että onneksi tälle ei ole tehty tämmöistä desakralisaatiota, eli sain ymmärryksen, että semmoinen olisi olemassa niin, myös luterilaisella puolella. Minkä takia sanovat näin, niin siinä nimittäin kierrettiin yksi tämmöinen teologinen ongelma, joka ei liittynyt ollenkaan siihen välttämättä siihen niin kuin kirkon tuota käyttöön, vaan siinä haluttiin niin kuin kiertää yksi tämmöinen ongelma sanomalla näin, että sitä ei voi niin kuin todisteena pitää. Mä en ole törmännyt koskaan, siis näitähän on vastaavia, kun siis on sotia ollut, jolloin se kirkko on niin kuin tuhottu täysin ja tällä tavalla, niin tämmöistä mä en tiedä, että olisi ollut, mutta tässä tapauksessa mäkin tiedän tämän, koska mä itse olin mukana, kun sitä ajateltiin ja koitettiin tällainen keksiä tämmöinen diplomaattinen keino kiertää yksi toinen ongelma. Tämä liittyy lähinnä siihen kuin enemmänkin kuin tähän asiaan, mistä nyt puhutaan. Kiitos. Tässä oli vielä ilmeisesti yksi nopea kysymys. Ja niin tämä lähti versoon tämä keskustelu, mutta mä vastaan tähän kysymykseen. Mä olen siis Leena Valkeapää ja keskiaikaisten kirkkojen osalta tähän autioittamiskysymykseen, niin ne oli hyvin harkittuja, erittäin pitkällisiä keskusteluja, joita seurakunnassa käytiin, ja ne seurakunta tietysti halusi kaikin mahdollisin keinoin käyttää sitä kirkkoonsa välttääkseen uuden kirkon rakentamisen kustannuksia. Ja hyvin usein, oikeastaan mun mielestä kaikissa tapauksissa, niin pohdittiin tosi monia vaihtoehtoja ja siihen käytettiin hyvin kauan aikaa. Et ne ei ollut mitenkään semmoisia sattumia, nämä autioittamiset. Kiitos. Mä luulen, että meidän on parasta siirtyä tuonne kahvin puolelle. Kiitos kaikille puhujille ja hyvää loppupäivää. Joo, eli aulassa on, tuossa lämpiössä on tarjolla kahvia sinne vaan jonottamaan. Joo, se on.